No niin, nyt on tallennus päällä. Vedetään Raidepodi jakso 6. Ja kerettiinkin tosi vähän aloitella, mutta tosiaan oli saatu ajatus keskustella vähän kaikista puretuista raiteista ja puretuista rataoikaisuista myös, niin, koska ne on aina semmoisia, mitkä itse on kiinnostunut. Ja Mikkoakin kuulemma ja en tiedä mitistä, että kai mitäkin kiinnostaa, niin kun kerran ollaan lähes kuvaamaan niitä kesällä. Kyllä kiinnostaa siis mua niin kuin ratapohjat ja myöskin ihan maantien vanhat linjaukset, että se on semmoista samaa kategoriaa. Niin. Joo. Mitä te olette mieltä noista tämmöisistä vanhoista niin kuin kapearaiteisista esimerkiksi, mitä on ollut aika paljon kaikilla niin kuin suoalueilla ja turvealueilla, eli sitten on ollut kaikki saviratoja, niin oletteko te niitä yhtään tutkinut? No mä oon tutkinut lähinnä Kupittaan Savirataa, kun se on tässä ihan kaupungin niin, se on yksi. Sillä lailla, kun asuinkin siinä vieressä aikoinaan, ja siitä on kaikenlaista tarinaa tullut kuulluksi. Joo. Muun muassa aikoinaan, kun asuin ylioppilaskylässä, niin kävin siinä aina parturissa silloin yhdessä paikassa, niin se kertoi joskus semmoista tarinaa, kun he on lapsena juossut sen savijunan perässä sitä rataa. Oletko nähnyt ne kuvat, missä missä toi savijuna ja Turun ratikka kohtaa? Oon mä joskus nähnyt, joo. Ne on aika legendaarisia kuvia, kun molemmat radat on niinku kadonnut jo vuosikymmeniä sitten. Niin joo, siellä on vielä ainakin joku vuosi sitten oli vielä siinä Nummenpuistokadun varressa, siinä puistossa niitä, oliko ihan pölkkyjä jäljellä siitä, että... Okei, ai pölkkyjä. Joo, okei, mä olen ainakin silleen, joskus minun tien joo, sisällä silleen, mutta... Joo, okei. Ainakin silleen, että sitä niin kuin näki, että siinä on semmoista. Ja sittenhän siellä on se joo, yksi sillan jäänne, se mikä on niin kuin maan sisällä oikeastaan siinä ylioppilaskylässä. Joo, ja plus siellä Aurajoessahan on se tolppa, se niin kuin, kun siinä oli semmoinen aika massiivinen itse asiassa niin kuin puinen tolppa. Silta, mikä ylitti sen Aurajoen, ja sitten heti sen sillan jälkeen oli oikeastaan se soraottoalue, tai siellä on edelleenkin semmoista niin kuin mutasta aluetta niin, tai semmoista. Joo, niin siinä on se betonipilari. Niin se betonipilari on, jep. Ja sitten siellä on sanois nyt, mikä se katu on, mikä se ylittää, onko se vanha Hämeentie, minkä se ylittää siinä, niin siinä on, silleen, että vaikka ei sitä näy sitä radan paikkaa, niin siinä pystytään verrokkikuvia, koska siinä on otettu niitä kuvia, missä Turun ratikka ja toi sorajuna kohtaa. Ja sitten siinä, kun se lähtee se pieni katu, mikä kaartuu just siitä, niin siinä näkyy niin kuin asfaltissa näkyy se, että on vanhempi asfaltti siinä kohta, missä on peitetty se niin kuin kisko. Joo. Tai kiskon tai raiteen paikka. Niin se on ihan kiinnostava. Jostakin näin, olikohan Vorgissa tai jossakin kuvia. Mä en nyt muista missä kohtaa, toi kuulostaa tutulta toi. Joo, se voi olla, että Vorgissa on ollut just kuvia, joo, että, ja niitä oli jossain Turun Facebook-ryhmässäkin oli joskus jotain, niin kuin joku oli kerännyt kuvia jostain lehdistä sun muista, missä oli niin kuin ihan kiva kuvakooste sieltä. Joo. Niitä rattikoitahan on täällä jäljellä. Turussahan niitä on niin kuin museoituna tai silleen niin kuin säilytettynä. 2 mun mielestä. Se ratikkahalli on siellä, niin kuin, Miti tietää varmaan se ratikkahalli, se on siellä niin kuin konservatorion lähellä tai siellä. Siinä lähistöllä on itse asiassa myös se Turun vanha hevosraitiotien puinen vaunuhalli, mikä on sitten vielä harvinaisempi. Ja sitten on Jätskän ratikka. Niin, onko se edelleenkin torilla? On se nyt taas, kun se oli pitkään se toriremontin aikana, sitä ei ollut sitten niin moneen vuoteen, oli taas viime kesänä. Mm. Joo, ja itse asiassa nyt kun me ajateltiin mitinkaan lähteä kesällä semmoinen reissu, että me käydään kaikki noin niin kuin Kajaanin ja Oulun välissä olevat puretut raiteet läpi, niin siihen kuuluu sitten kaikki tommoset kapearaiteet ja kaikki soraraiteet ja kaikki. Sitten just tämä tukinuittorata, mikä on siellä Kuluntalahdessa ja kaikki, niin sitten siihenkin liittyen tuli aika mielenkiintoinen savirata löydös Kajaanista vastaan, mikä on aika mielenkiintoinen kanssa. Siellä on ollut tiilitehdas siinä lähellä niin kuin Lamminniemen tehtaita, ja sitten sinne on mennyt kapeeraiteinen, melkein 2 kilsan pituinen rata.
niin se oli erittäin kiehtova löytö, koska en mä ollut ikin tiennyt, että semmoista on olemassakaan siellä, ja sitä ei näkynyt vanhoissa karttalehdissäkään muuta kuin yhden vuoden kartassa, koska vuoden 39 kartassa sitä ei vielä näkynyt, vaikka se olisi ollutkin siellä, ja 52 vuoden kartassa näkyy, mutta sitten taas vuoden 1960 kartassa se oli niin kuin jo purettu, että se näkyy vaan siinä yhdellä kartalla. Niin se oli ihan kiinnostava. Kun sä oot Kajaanissa pyörinyt, niin ootko sä käynyt nyt raiteet tai tuommoisia mitään läpi ylipäänsä sillä? En oo, ja itse asiassa en mä nyt Kajaanissa loppujen lopuksi ole kauheasti pyörinyt kuitenkaan sen enempää, niin. että Niin, enemmän hyryllä sun mua. Joo, niin. En oo niihin tutustunut. Joo, no mutta nyt tutustutaan. Joo, mutta niistä kartoista puheen ollen, niin noista niin vanhoista kartoista näkyy jotakin, ja sitten, tai miten pystyy peilaamaan, niin iOS:lle on siis niin kuin Apple iPhone ja iPadin saatavilla toi sama niin kuin appinä, mikä on vanhatkartat.fi, okay. Niin web-saittinakin, niin se on todella hyvä, koska siinä pystyy laittamaan niin kuin päällekkäin niitä tasoja. Tai ei oikeastaan tasoja pysty laittamaan samalla tavalla kuin tuo paikkatietoikkunassa, mutta pystyy niin kuin, laittaa, mitenkä se on, mulla tuossa iPhone, sen mä voin näyttää, miten se pelaa. Joo. Mä otan esimerkkinä tässä sivussa, teen hetki pieni. Joo, ja tuossa ihan selaimellakin, kun laittaa vanhatkartat.fi, niin se on sellainen liukusäädi, mistä pystyt niinku tavallaan, että se on oikeasti aika kätevä. Oh. Et mehän käytettiin sitä silloin, kun me oltiin sun ja Miron kanssa kiertää niitä, sitä Karkkilan radan ratapohjaa, niin silloinhan se käytettiin. Kyllä. Se on ihan kätsä. Ihme, että tämä ei ole Android. Joo, jep. Et tavallaan, siis mä joskus aikoinaan käytin sitä silleen just, että mä menin sinne vanhat painetut kartat.maanmittauslaitos.fi ja sitten mä latasin vaan sieltä ne kartat, mutta se on just, niin, se on tosi paljon vaikeampaa, koska ne samat kartathan on siellä vanhatkartat.fi-systeemissä. Joo, no itse asiassa kartta.paikkatietoikkuna.fi, jos no se on toinen kanssa hyvä. Lähetystä kuuntelee, niin tässä voisit valkkaa niin täältä karttatasoja. Eli joo. Ilmakuvia ja sitten vanhoja karttoja laittaa. Joo, ja paikkatietoikkuna on siitä kova, että siellä on niitä ihan todella niin kuin yksityiskohtaisia ja tarkkoja vanhoja ilmakuvia 30-luvulta asti, että se on niin kuin todella niin kuin kultakaivos. Että jos on joku semmoinen paikkakunta, mistä ei esimerkiksi ole riittävästi niin kuin karttamateriaalia, että esimerkiksi puuttuu vaikka joku 40-luvun kartta, koska yleensä nuo painetut kartat on 30-luvulta ja 50-luvulta, niin sitten niitä ilmakuvia on 40-luvultakin myös, niin se on niin kuin aika semmoinen kultakaivos monesti ollut. Joo. Ja jännä, että on kuvattu. Se on niin tarkka sillä tavalla, että se on tosi niin yksityiskohtainen sillä tavalla. 90-luvun lopun ilmakuvat on heikompi laatuisia siinä palvelussa, mitä esimerkiksi 40-luvun ilmakuvat. Niin. Ja sitten on muuten jännä, että muistaakseni Helsingistä on ilmakuvia siis sotavuosit 42 vuodet tai 43. Okay. Jännä, että on kuvattu silloin. Niin, joo. Jep, mutta joo, se on silleen kiva, että niitä voi aina verrata niihin painettuihin karttoihin, että sitten jos pitää vaikka selvittää, että sulla on joku semmoinen ratalinja, minkä sä tiedät, että mikä se rata niinku on, mutta sulla ei missään kartassa näy niitä varsinaisia raiteita, niin sitten vertailemaan sitä niinku vanhaa karttaa ja sitä vanhaa ilmakuvaa, niin pystyt katsoa, että missä kohti se on mennyt. Et esimerkiksi noin muuntajakuljetusraiteet, mitä tuolla niin kuin Oulujoen varressa on, niin siellä tyyli Vaalassa ja siellä suunnilla, niin ne raiteet on purettu niin nopeasti, että niitä ei niin kuin enää näy missään oikeastaan kartassa. Mutta sitten kun vertailee niitä vanhoja ilmakuvia ja niitä vanhoja karttoja, niin pystyy aika lailla niin kuin tietää tarkkaan, että missä kohti ne on mennyt sitten. Joo. Tässä katsoin just sitä, kun oli pohjana se Kuluntalahden homma, niin katsotaan, jos me tästä. Siellä on 94 vuodelta ilmakuvia tuolta alueelta. Katsotaan, mitä se näyttää. Silloin se näkyy, no tässä on just niin kuin 90-luvun kuva, niin tämä ei ole läheskään niin tarkka kuin tämmöistä pikselimössöä. Mutta tästä näkee muuten itse asiassa sen raiteen, miten se on tullut, tai sen penkan, miten se on tullut tuohon Kuluntalahden asemalle. Mutta näihin nyt voi jokainen tietysti tutustua sitten. Niin siinä on semmoinen niin kuin, periaatteessa niin kuin, ei nyt kolmio raide, mutta et sellainen, että se tavallaan haarautui se raide siitä, että toinen raide niin haarautui. Kyllä. Joo. Yksi, mikä siinä oli erittäin hauska ja silleen kiva, mikä voi olla aika mielenkiintoinen luonnossa nykyäänkin käydä, niin sehän menee niin kuin penkereellä järven yli se niin kuin ratapohja. Et siinä on semmoinen pieni järven sivu, mistä se menee, missä on niin kuin penkerä.
Joo, niinpä näköjään onkin tossa, kyllä. Niin, niin silleen aika kiva, niin tosi vähän matkaa, mutta silleen kuitenkin, että eihän tuommoiset teollisuusraiteet yleensä mennyt missään järvipönkereillä, niin silleen ihan kiva. Ootas, mä koitan itsekin tuossa, kun puhuit... sen tuosta kartasta. Joo, mä en tiedä, miten tästä jaetaan toi. Joskus noin. Mä en tiedä, tuleeko tähän, tota, nyt kun mä laitoin linkin tuohon chattiin, niin tuleeko siihen tota, ilmakuvana toi. Kato tuossa. Joo, mulla tuli ainakin siihen vuoden 60, tota noin, niin ikään toi vuoden... Joo, 63. 60, joo, kyllä, niin sit sen näkee aika hyvin. Niin on, joo, että oikeasti aika kiinnostava rata. Ja sit kun se on vielä säilynyt hyvin, että kaikki tuommoiset moottorikäkkäsysteemit sun muut on siinä mielessä aina hyvin, että sit se säilyy paremmin se penkka. Mm. Tuossa näkyy se veturitalli muuten kanssa tosi hyvin tuossa ilmakuvassa, minkä sä laitoit. Se on tuossa ihan vähän ton eteläpäädyn sataman, niin kuin siitä vähän pohjoiseen. Niin. Ai tuommoinen harjakattonen, tuommoinen. Joo, joo, vinosti niin kuin rataan nähden, tai silleen niin kuin sivuttaen tuossa, tai tolleen noin. Se on näköjään niin, vieläkin ihan... jäljellä, kun siitä liukusäätimestä ottaa sieltä vasemmalta karttatasot ja sitten valitut niin tasot. Ja sitten ottaa se ortokuvat niin kuin siitä, laittaa se näkyviin, niin se näkyy näköjään siinä. Joo, kappas. Joo, joo. Ja Wikipediakin kertoo, että se on autokorjaamana nykyisin. Joo. Niin ihan kiva silleen. Olikohan täällä vieläkin vanhempia kuvia tuolta? Onhan täällä. Oli se vuodelta 55 on eka. Ei ole 50, mulla ainakin lukee. Siinä on pamppula siinä 50. Okei, mä oon tässä noin niin... Veturitallin kohdalla, niin ei mulla näy kuin 55. Okay. Toki tuo ratahan rakennettiin 52, ettei sitä varmaan ollut vielä 50 vuonna olemassa. Joo. Joo. Nämä jänniä kyllä. Ja sitten tosiaan tuossa, kun oli niitä sorakuopista puhetta, niin, niin millähän ne nykyään, että jos on radanrakennustyömaa, niin millähän sinne, niin kuin, mistähän sitä soraa haetaan? Niin, että kyllähän niitä sorakasoja edelleenkin on, niin kuin joillain ratapihan reunoilla, mutta mä en sitten yhtään tiedä, mistä se saa, niin mistä ne ilmestyy sinne. Mutta et kai siinä on paljon tarkemmat säännöt niin kuin varmasti siihen, että millaista se sepelin pitää olla, että minkä kokosta ja minkä kuin tasalaatusta. Ja silleen, että aikoinaanhan se vaan... Mutta siis soraa, siis sitä mikä on, niin mikä on sepelikerroksen alla, mikä tulee siis routaeristen levyjen niin kuin, sinne niin kuin 2 metriä sepelin alla, ja niin mistä se tulee. No sitä mä en tiedä. En mäkään. Enkä mä kyllä tiedä sitä, mistä se pelkään tulee. No se, niin, eikö se peli varmaan tulee jostain ihan normikivilouhimoilta, mistä... Niin, no joo. Tota, en tiedä, varmaan. Mm. Varmaan samoista paikoista kuin tierakennukseen. Mutta ei sitä niin kuin varmaan junalla niin silleen... Ei haita junalla ihan niin kuin sieltä niin ja sitten kun ei ole sellaisia, niin kuin, ei ole sellaisia rakennusprojekteja tavallaan, että rakennettaisiin joku rataosa, että voitaisiin vaan... Niin kuin, sen radan varrelta aina ottaa joku kuoppa ja niin kuin viedä sieltä sitä, koska sen takia nyt soraraiteitakin on varmaan käytetty, että kun ne on ollut siinä niin, kuin niin lähellä ja nopeasti saatavilla, että ei ole niin kuin ollut mitään järkeä roudata huonoja maanteita pitkin jostain toiselta puolelta Suomea sitä soraa, kun on pystytty vaan laittaa pistoraide sinne kuopalle ja hakea sieltä. Rantaradallahan on, olikohan Rödbrotin sorakuoppa ja siellähän on vaikka mitä ollut kanssa. Ihan niin kuin 90-lukua asti. Joo, ja se on, mä muistan sen, siellä on vahtitupa kanssa vissiin siinä vaihteen kohdalla, siitä mä vaan se muistan. Rödbrotis. Joo. Toi, ootas mä katson, Kuusina oli muuten laittanut kanssa joku kuva joskus sieltä, missä näkyy se vahtitupa. Mut joo, täällähän se löytyy, Rödbrot. Mulla on siis tämmöinen sivu. Mä en ihan tarkkaan tiedä, kuka tätä sivustoa ylläpitää, mutta tämmöinen sivusto on olemassa, missä on kaikki Suomen rautatiehiekkakuopat lueteltu. Niin, se on ihan kiinnostavaa. Siellä on kaikki niihin toi karttalinkki ja sitten niissä on niin kuin vanha karttalinkki myös, jos on semmoinen kartta saatavilla, missä näkyy se raide. Joo, mä katsoin tätä. Mä katsoin tätä Kuluntalahden rataa vielä tuossa, niin siinä on tosiaan ollut vissiin alikulku siis sen maantien
Ali silloin. On se vieläkin. Ah, okei. Okay. Ja sitten näyttää, että siinä on tota niin. Ai, sekä maantien että radan Ali on molemmat jäljellä. Ilmeisesti. Kyllä, kyllä. Jos sen katsoo sen 2023 vuoden, katsokaapa se 2023 vuoden ilmakuva sitten Kuluntolahden, missä se viitostien menee sen ratapohjan yli, niin se on veikeän näköinen, siinä on joku virhe siinä ilmakuvassa. Se katsokaa, minkälainen kumpu siinä. Ei toi mun mielestä toi näytä siltä, että siinä olisi alikulku. Mutta hei, toihan me nähdään Google Mapsin Street Viewistä, että onko siinä edelleen alikulku. Siis mä tarkoitin sitä vanhaa tietä, mikä menee siitä tota, niin lähempää sitä järvenrantaa. En siis sitä nykyistä viitostietä. Tämä tie, mikä pitäisi ihan mikä on rannassa kiinni ihan käytännössä tämä tie. Niin, kun rata ja viitostietä menee siitä. Mutta senhän me nähdään, kato tuolta Google Street Viewistä, että onko siinä alikulku. Niin ei, mutta siinä on ollut ainakin ennen, ja sitten tuossa kartassa näkyy, maastokartassa näkyy, että siinä on oja, missä on vettä nykyään siinä tota, niin kuin vieressä, niin kuin tuossa nykyisessä maastokartassa. Joo. Se oja on tietysti siinä just siinä vieressä sitten. Se on aika. Niin joo, tästä näkyy aika hyvin itse asiassa täältä Street Viewistä myös tuo niin kuin ratalinja. Mutta ei tuossa ei kyllä varmaan ollut edes mitään tota, alikulku, että mä veikkaan, että tuossa on ollut vaan tasoristeys. Ei, kun mä katsoin just niistä vanhoista kartoista niin siellä, tai vanhoista ilmakuvista, siinä oli mun mielestä alikulku. Oota. Mä oon itse asiassa pyytänyt. Täällä vuonna 56. Joo, täällä siis. Ai, mitä sanoit? Mä oon itse asiassa pyöräillyt tuosta tuota tietoa, mutta en ole ajatellut silloin yhtään. Eiku joo, niin kyllä. Onkin muuten tässä on ollut. Ja aika jännä, mutta se on ollut niinku hetkinen ootas nyt. Joo, että se on vaan täytetty tavallaan sit se niinku alikulku maa-aineksella. Joo. Jep, okei. Okay. Ja sit toi tota, sit se on, tuolla on toi toinen maantie tossa pohjoisen, tai toinen toi silta tossa pohjoisempana sitten. Niin se on viitostie. Joo. Mutta mä voin itse asiassa laittaa teille linkikin, jos haluatte katsoa. Toi aika hyvin näkyy toi ratalinja tossa. Joo. Googlen katun näkymässä. Ei se näkyy vuonna tässä. Joo, se on vuonna täällä vanhatkartat.fi, niin täällä näkyy tota vuoden 72 kartassa nimenomaan, että siinä on ollut alikulku. Joo, ja 56 vuodessa näkyy niinku kans. Ja sitten sen jälkeen on se niinku varsinaisen pääradan silta, ja sen jälkeen on sitten. Hei, muuten tuossa nykyisessä maastokartan ilmakuvassa näkyy muuten juna tuossa just tuossa sillalla. Tuossa niinku karttapaikan ilmakuvassa. No niin onkin, just siinä sillalla. Siinä on SR, onko se tota SR? Joo, katsokaapa minkälainen kupla siinä on, kun siinä on joku. Joo. Sitten sama asia, viitostiellä on tuommoinen jännä kupla. Niin tämä jännä kenttätutkimusta tälleen etänä, joo. Niin ei tarvitse laittaa takkiä tälle ollenkaan. Toi on kyllä, niin toi on kyllä erikoinen, että se juna on just siihen sattunut. Joo. Viiden vaunun pituinen, viiden vaunun pituinen. Neljän vaunun. Niin kuin okei, neljän vaunun, joo totta. Niin kuin toi vääristää kans toi, joo. Niin. Tällainen 2,5-kerroksinen juna, kun siinä näköjään toi. Joo, se vääristää toi hauska. Joo. Jep. Kuluntalahden asema-alueista ei ole kyllä paljon mitään jäljellä, kun katsoo tätä tämän vuoden ilmakuvaa. Tuolla on joku rautatieläisrakennus kyllä ilmeisesti, mutta ei ole mitään muuta. Sivuraitet veksi ja kaikki asemat ja kaikki veksi. Joo, näitä muuten itse asiassa tuolla Keski-Suomessa, kun on pyörinyt paljon, mun on sieltä isovanhemmat sieltä, niin mä oon tietysti ihan lapsesta asti siellä pyörinyt, niin muun muassa Vaajakoskella oli, ennen kuin kanavaa aikanaan rakennettiin, siinä oli semmoinen Kissakoskeksi sanottiin semmoinen venensiirtorata, ja sitten tämmöisiä, mitkä rantaa menee, niin Leppälahdessa on muun muassa ollut tämmöisiä mitkä niin kuin sisävesillä oli, siis se oli leveäraiteinen se Leppälahde. Sitten oli itse asiassa toi Vertti Kontinen vai mikä se on se älyttömän hyvä kuvaaja, niin se oli ottanut siitä, oliko se eilen vai toissapäivällä laittanut vorkia, aika makea fotograattinen. Okei, okay, joo. Joo, se Leppälahdessa mun mielestä oli joku sorareikki joskus, jos mä muistan ihan väärin, joku tosi lyhyt. Leppälahdessa sorareide. Vai okay. Muistankohan mä väärin? No täältähän mä näen sehän, niin tosi, totta joo. Kuka tämän oli, siis, kuka tämän oli tehnyt tämän hiekkakuoppa-listan? En mä tiedä.
Siis mulla on epäilys, että se voisi olla Henry Hovi, mutta ei välttämättä ole kuitenkaan. Okei. Okay. Mä en siis tiedä, mikä tää, että ei tästä nettisivun nimestäkään saa niinku selvää, että kuka sen on tehnyt eikä mitään. Eikä tää lue sitä, että ehkä se haluaa pysyä anonyyminä. Joo. Henry Hovi on tehnyt mun mielestä ainakin sen listan, missä on ne kiviholvisillat, niin mun mielestä se oli Henry Hovin tekemä. Tai niin kuin jompikumpi oli. Jep. Mutta joo, toi on kiva kohde mennä. Katajiston Juhanilla oli mun mielestä, mä en muista, onko se tehnyt jonkun kaitafilmi niin kuin VHS, sitten loppujen lopuksi niin kuin 90-luvulla tehtiin sitten VHS-nauha Lapinlahden sorakuopalla, kun kävi jotain jumboja silloin, kun tehtiin sitä perusparannusta siellä suunnalla, niin siitä on, siellä oli pari vedossa jotain jumboja, siis yli 50 vuotta sitten hörvän okay. Loppuvaiheessa. No niin. No, mutta se kuulostaa kyllä aika legendaariselta kanssa, että jotkut joo. Jumbot pari vedossa jossain soraraiteella. Kyllä. Ei siis pikkujumbot, vaan jumbot nimenomaan. Joo, melkoista. Melkoista. Miten sitä on? Mä katsoin tätä samalla tätä listalta. Tämä on hyvä, kun täällä Kuluntalahden ilmakuvassakin näkyy oikein noi tukkilautat täällä näin ja kaikki. Joo, niin. No, mä katsoin just samaa. Joo, tämä on kyllä jännä, miten tämä vuoden 56 ilmakuva on oikeasti vielä paljon tarkemmin kuin mitä nämä lähivuosien ilmakuvat on. Nyt se on jotenkin omituista. Pääseekö tuohon muuten ajamaan junalla tuohon siihen kalliovaraston siihen sivuraiteelle, siihen ihan siis siihen, mikä menee siihen öljyyn? Ai niin kuin meinaat, että onko sinne raideyhteyttä? Niin, tai vai? On siinä kai, onko siinä vaihde? On sinne raideyhteys, niin kuin, mutta, niin, ja on sen vaihdekin mun mielestä, mutta sitten en mä tiedä tosiaankaan, että onko se minkäännäköisessä käytössä, pääseekö me enää. Vai onko se, tai itse asiassa siitäkin on ikuisuusaikaa, kun mä oon käynyt siellä, että en mä tiedä, onko se purettu sen jälkeen se vaihde sieltä. Ja kyllä tii. Onko se kalliovarasto muuten, eikö se ole liikennepaikka vielä nykyisin? On. Se on vissiin vaan pistemäinen. Joo, niin joo. Missä onko? Nyt teidän pitää vähän päivittää. Se kalliovarasto on siinä, ihan kun sä menet sit Kuluntalahdesta niin Kajaa niin päin. Itse asiassa, sori, kumpaa päin miti? Mites se nyt oli? Taisi olla Kontiomäelle ihan hiukan. Niin kuin vähän, jopa kumpaa suuntaan ihan vähän sen. Niin kuin joo, Kontiomäelle päin semmoinen 500 metriä. Siinä on se niin semmoinen kaarava. Pistoraide. Joo. Eikö se ole se nesteen tai jonkun varmuus? Tai joku varasto. Varmuusvarasto on mun mielestä joo. Mä en tiedä minkä, mutta varmuusvarasto se on joo. Mä käytin siellä 2015. Joo, siellä oli joskus joku öljyvuoto, mä muistan. Tai joku joo, okei. Joskus vuosia sitten. Joo, en mä tiedä edes ikinä. Mä en ole edes nähnyt mitään kuvia, että siellä olisi mitään liikennettä ikinä. Kai siellä joskus on jotain liikennettä ollut, mutta varmaan aika pitkään aikaa sitten. Juna humahtaa siitä aina niin nopeasti ohi, että ei niinku koskaan huomaa katsoa, että miltä se niin, ja sitten kun siinä on ympärillä kaikkea niin paljon kiinnostavampaa, just kaikki Kontiomäki ja Jormuat ja kaikki, niin ei sitä sitten, niin aina jos on auton liikenteessä, niin ei siihen malta jäädä, kun on kiire johonkin Vartiukseen tai MS-arheen tai johonkin. Joo. Tuo jännä toi Kontiomäki, kun se on tosiaan niin keskellä ei yhtään mitään, ja sitten siellä on tämmöinen ihan valtavan kokoinen rautatie liikennepaikka. Niin. Niin kun, se on vielä huomattavasti pienempi kuin Haapamäki, mä luulen. Sitten niin, tolkuton se ratapiha, ja sitten siellä on tietysti tukkihommaa paljon, mutta olisi kiinnostavaa tietää, paljon sen liikkuu, minkä verran siellä nousee matkustajia tai jää matkustajia per juna. Niin, ei varmaan. Nykyään ei paljon mitään, mutta silloin mä muistan, kun yöjuna oli vielä, niin siellä oli aina ihan hirveä ruuhka matkustajia silloin, kun oli toi linja-autoyhteys sitten tuonne Kuusamon suuntaan. Niin kuin vaihtoyhteyksiä. Siellä oli, mekin odotettiin siellä aina sitä yöjuna-illalla, niin se asema oli ihan tupaten täynnä porukkaa. Joo. Onhan se tietty silloinkin niin kuin arkena ollut hiljaisempi, tai niin kuin normiaikana, mutta kyllä se on hiljentynyt ihan radikaalisti sen jälkeen. Ja nythän ne, niin ne linja-autotkaan, mitkä menee Suomussalmen suuntaan, niin ne ei enää taida käydä yksikään pyörähtää siellä asemalla, että ne ajaa vaan sitä vitostietä. Et tossa, joo. Niin muutama vuosi sittenhän ne pyörähti vielä kaikki kävi siellä asemalla kääntymässä. Niin, joo. Näin. Ahaa, eli se Kontiomäki on jäänyt niin kuin ihan kirjaimellisesti syrjään sivuun. No, niin, ja nythän sillä ei sitä asemaakaan, ja sekin vaikuttaa, että kun ei siellä niin kuin ole mitään odotistuleekaan eikä mitään nykyään, niin sekin vähän se varmaan vaikuttaa. Niin, kun se palo. Jep. Mä olin just päivä ennen, tai itse asiassa mä olin saman päivän kuin se palo, niin mä olin Nurmeksessa, ja
sitten mä päätin lähteä sinne ihan extemporea kuvaamaan sitä, kun se oli palannut se asema. Ihan vaan joo, randomisti. Mä katsoin aamulla uutista, että Tuontema-asema palaa ja mä olin just Nurmeksessa jossain. Silloin muuten pari viikkoa sitten, kun mä olin siellä Oulussa, niin kävin sitten pistokeikan Ylivieskassa ja sitten tuli illan vikalla. Olikohan se nyt 29 se IC, mikä lähti sieltä 23.10 muistaakseni. Niin, ei siellä, niin kuin, ei siellä Ylivieskassa minnekään. Se oli kiinni se asema. Ja samoin se Oulu on kiinni iltaisin. Eihän se niin kuin Röyhynillä varsinkin, jos lukee, niin ei se pääse oikein missään siellä. Niin joo, no asemapalvelut on vähän kyllä kärsinyt silleen, että ei ole lipunmyyntiin melkein missään enää, eikä ne aulatkaan oikein auki silleen kunnolla. Tai vaikka ne olisi auki, ne ei niissä yleensä ole sitten. Aikoinaan melkein jokaisella asemalla oli joku baari tai ravintola tai joku, missä pystyit käymään, mutta ei niitä nykyään oikein edes ole. Et en tiedä, onko se Kontiomäen asema ravintolakaan enää auki. Ei, sehän suljettiin jo varmaan. Niin, että sekään jo auki. Joo. Onhan se tietysti se etu, että se on lämmin tila, ne asemat. Niin, no se on tietysti joo. Että se on kyllä jos aika kämmästä, auki, jos ei pääse sisälle niin kuin ottaa. Niin, no joskus oli Kokkolassa vielä se tilanne, että sinne esimerkiksi öisin pääsi silleen, niin kuin, että sä et päässyt sinne odotustilaan edes, mutta sä pääsit semmoiseen vähän niin kuin eteistilaan, missä oli yksi penkki tai jotain, ja sitten siellä pystyi lataan kännykkää. Niin, että on tullut pöpöltyä siellä keskelyötä vaan ja ladattu vaan kameraa akkuja jossain Kokkolan asema eteisessä. Mutta sekin oli vähän hassua, että kun siellä ei sitten, niin kuin, että vaikka se odotustila olisi ollut auki, niin ei sielläkään mun mielestä ollut paljon mitään palveluita. Niin kuin, että Kokkolassa ei ole varmaan lipunmyyntikään ollut todella pitkää aikaa enää. Me käytiin silloin 2005 vuonna, kun noi DM-12 tuli justiin silloin käyttöön, niin mentiin tuonne niin Samisaaren Nikeen ja sitten toisen tyypin kanssa, niin mentiin jollain aamu IC:llä. Tai olisiko ollut pikajuna, silloin mentiin Joensuuhun, sitten käytiin siitä, mentiin Pieksämäkeen. DM-12 tultiin Pihtariin ehkä takaisin, sitten sieltä yöjuna kulki silloin vielä niin Pieksämäkeen ja sieltä yöjuna sitten Helsinkiin. Niin, silloin siellä Pihtarin asemalla, mulla on siitä kuva jossakin, niin sitten ladattiin vanhan makasiinin seinästä näin kännyköitä ja sitten GPRS:llä päivitettiin silloin Workkiin kuvia. Tuosta muuten tuli vaan mieleen nyt, kun siitä Kontiomäestäkin puhuttiin, niin joskus tyyliin, se oli ihan 2000-luvun taitteessa, ehkä 90-luvun ihan viimeisinä vuosina, mä olin aika pieni silloin, niin mentiin aina Hyrynsalmelle ja jätin Kontiomäellä siinä junasta, niin siellä oli joskus, joku talvi oli se, että aamulla oli joku varmaan 40 astetta pakkasta, niin sitten siellä oli jotain VR-henkilökuntaa, niin ne päästi odottelemaan sitä linja-autoa myös sinne rahtimakasiinin tiloihin, että pääsi niin kuin sisälle lämpimään, että se oli Mentiin Hyrynsalmelle suoralla yöjunalla Helsingistä 92 hiihtolomalla. Joo, niin sulla onkin siellä Workissakin se oli. Joo, mä olen samoin. Että kuvilla, jos joku joskus laittaisi niitä kuvia, niin, niin se oli kyllä mielenkiintoinen. Joo. Ja siinä oli itse asiassa porukkaa. Mä muistan, että siinä oli Hyrynsalmelle asti sinne Ristijärvelle ja Hyrynsalmelle. Jatkoi sitten Taivalkoskelle tietysti. Niin siinä kulki porukkaa sillä. Ja tosiaan se Kontiomäki, niin kuin sanoit äsken, niin se on jäänyt mieleen, että siellä oli, niin kuin, sit kun mä olin sen suopotkupallo, niin kuin niissä, en mä nyt silleen mihinkään urheilua itse puuttunut, mutta lähinnä niin kattunut, että pelaa kunnolla, niin siellä suopoliksessa Hyrynsalmella ollut muutaman kerran, niin sitten on tuttuja seutuja ollut, niin siitä on tullut pyörittyä paljon. Katon muuten, hän on varmaan isoin siellä, niin kuin tuolla seudulla, niin isoin paikkakunta varmaan tuon Suomessalmen lisäksi, että verrattuna vaikka. Kyllä, se just itse asiassa, mulla on tässä. Joo, mä otin just tähän näin Google Mapsista linkinkin, niin tämä taitaa olla nyt sitä tuohon vanhan niin kuin kenttäradan ratapihan päälle on ilmeisesti tehty. Mitri varmaan tietää tästä enemmän, jos mä laitan linkin tuohon chattiin. Niin mä luulen, että toi on siinä päällä toi terminaali. Joo, siis toi täppä on siinä. Joo, siis mä en ihan tarkkaan tiedä, missä se varsinainen kenttäradan asema on ollut, mutta siis se veturivarikko ja semmoinen, ne on ollut tuossa vähän sivummalla, että ne on siellä kyllä, siellä on niitä jäänteitä ihan, että nähtävissäkin. Tuossa on tosiaan nykyään, kun mihin laitoit on täpän, niin siinä on
siinä on ihan kuormausaluetta, että sieltä mitä muuta ei enää kyllä ole nähtävissä. Mutta onko se ollut täällä vasemmalla puolella täällä tota, niin kuin mettässä? Joo, länsipuolella, länsi siellä. Joo. Me saatiin kerran resina tuosta ihan lumalla ja käytiin tänne Hyryjärven suuntaan, mentiin tuota resinalle ja meillä saatiin sitten tulovärikki Hyrysalven tolppaan kolmipyörän resinalle. Aha. Okei. Suoritus aikanaan siinä. Ei sulla ole rataosa vielä. Joo. Ei, mutta on stillivideota siitä. Tai siis niin kuin stillikuvaa, ei ole video. Okei. Siitä kun meillä on tulovärit sitä Hyrysalven tolpasta. No tosta olisi hauska nähdä kuvaa. No katsotaan, jos me löydämme. Laita ainakin mulle tulemaan, jos et halua tai julkaisemmin. Joo, voin laittaa. Koska mua on kiinnostunut opastimetkin lähtökohtaisesti, kun mä en ole nähnyt koskaan niitä niin kuin toiminnassa siellä. Siellä on vain ne raadot ollut pitkään. Joo. Niin. Ja sitten toi kenttärata on myös semmoinen kohde, mikä on niin kuin tosi mielenkiintoinen, että siitä pitää tehdä semmoinen oikein kunnon tutkimusretki joskus. Joo, mä oon pyöräillyt sen 2014 melkein kokonaan. Isäkäs. Joo, me mentiin kanssa autolla se 2015. Joo, se on semmoinen kilometri suora ja mutka, ja niitä on varmaan 60 kappaletta peräkkäin. Niin jo. Se on niin kuin aika kesällä oikein paarma helvetti. Joo. Tuossa on tästä löysin valokuvan. Voisin laittaa sen. Mites mä sen jakaisin tänne? Katsotaanpas. Tänne voi varmaan laittaa ihan niin kuin liitteenä kuvan ehkä. Tänne tättiin. Ei voi välttämättä. Yleensä näissä pystyy, mutta ei näköjään tässä. No, mutta vähän voi vielä ottaa sen tästä, eihän tässä nyt se kummin. Joo. Niin, jo. Ja sitten tuosta ja siinä näkyy. No, huh. Siinä on meidän tulovärit. No niin, katos vaan. Joo. On kyllä komea. 92, no niin. Joo. Viittikö sä lähettää mulle tuon myös sähköpostilla tuon kuvan? Voin laittaa. Joo, sieltä on itse asiassa mulla on Hyrysalmat paljon muitakin kuvia, niin voin laittaa ihan hyvin. Joo. Niin. Kiinnostaa kovasti. Nyman on kyllä tuota konstaa niin kuin löytyy, että aina kun ajattelee, että nyt Nymanille ei ole näin konstaa, niin sitten itsekin sieltä pärähtää joku Hyrysalmen tulo. Ei, mä oon sen verran, onko mä nyt boomeri vai mikä se on, kun ei tajua mistään mitään, niin mikä on konsta? Niin kuin sisältö, että sulla noita valokuvia vaan riittää. Okei. Joo. Konsta on niin kuin sisältö, eli konsta, eli kontsa, eli kontentti, okay. Eli sisältö periaatteessa. No kato, kato, kyllä mä nyt mä oon taas konstaa viisaampi. Jäätävää. Tai jännä, kun on 70-luvun. Jäätävää konsta. Eikä nyt liikaa opetta kuin vanha äijä. Niin, tulee konsta. Ollaan boomeriasteikolla, Nyman on se isoin boomeri, sitten mä olen sinne välissä, ja sitten on RVS. TikTok-kansaa. Joo. Just näin. Oho, mut muuten lipes toi, että älkää härnätkö vanhaa äijää. Mä oon pitänyt itseäni tosi innoin, että mä oon herrajumala. Alkaakohan se kiihtyä nyt tässä toteaminen, että vanha äijä. Joo, laitan kuvia. Joo, kiva juttu. Joo. Ja sitten oli se, mistä puhuttiinkin, se teksti voi kirjoitella. Jossain kohtaa sitten. Joo, hei, se on oikeasti aika kiva idea, koska nyt tuonnekin munkin nettisivuille, niin mä ajattelin, että sitten tulee silleen, että siellä on muutamia niin kuin, ihan pitkiä juttuja, mitkä mä kirjoittelen itse, mutta sitten siellä on paljon semmoisia niin blogikirjoituksen tyyppisiä niin kuin, reissukertomuksia ja niin kuin, reissupäiväkirjaa ja kuvakoosteita jostain matkoilta ja tällaista, niin sitten ihan kiva, että joku muukin kirjoittelee sinne kuin meikä pelkästään. Ja multa saa tietopyynnöllä vaikka mitä. No niin, täytyy laittaa tietopyyntö. Joo. No, mutta joo, siinä Hyrynsalmellahan on niitä Lietenjoen soraraiteen ohjia, missä on ne pölkytkin ollut vielä aika pitkään, että mä oon niitä joskus kuvailemassa. Joo, sieltähän sulla on kuva jo Vorgissakin. Niin joo. Joo, ja siellä on muitakin, katsotaan mitkä ne soraraiteet oli siellä. Siellä oli jotain muitakin. Niin kuin Hyrynjärvellä vai mitä, missä kohtaa? Lietenjoella siinä asemalta etelään vähän matkaa, niin siinä on ollut. Ai niin, ja se ajoharjoitteluradan kohdalla siinä, on ollut niitä. Ja ajo, joo. Sitten siellä on niitä saharaiteita siellä Hyrynkankaalla. Joo. Joo. Ja sitten tuolla Huuhkajavaarassa, niin Suomussalmen, niin siellä on myös ollut toi soraraide. Joo.
Se, että sieltä en ole käynyt vielä. Tai en mä ole käynyt edes kummassakaan. Jep. Et yllättävän hyvin on sorolaitteetkin on pitkälti säilynyt sillä tavalla, kun niihin on monesti keksitty jotain muuta käyttötarkoitusta, kuin mikä se alunperäinen sitten on ollut. Että silleen ihan hyvä. Se katkaisi toi, toi on pikkusen tota, hyrin sanoit pohjoiseen, mutta tämä näyttää hullut, kun se on siis A-rata ollut aikaisemmin. Mä laitoin Google Mapsin kuvan, tai linkin tähän Google Mapsin Street View-kuvaan, niin jännä, kun siellä on betonipölkkyjä tuohon penkalle laitettu, ja mä en tiedä, onko se 60 vai 50 kiskoa, mitä siellä on jaettu tuonne penkalle, mutta siis tolleen, että on tehty niin kuin A-rata niin kuin hyppää yhtäkkiä niin kuin varmaan toisiksi parhaaseen rotaluokkoon. Tosta, silloin, niin, ja se, joo, se on niin kuin kunnon dehivatisointi kyllä tapahtuu. Joo. Ai niin, ja se Google-auto on ajanut tuosta just tuon työmaan aikana. Joo. Joo. Ja hei, joo, semmoinen muuten, että esimerkiksi Äänekoskelta pohjoiseen, olisiko Haapajärvelle asti, niin on joku Destian auto, missä on ollut siis tämä, tai en tiedä mikä auto se on, mutta se on kuitenkin niin sanottu rataosavideo, stillikuvista niin koostuva rataosavideo. Joo, se on semmoinen firma kuin Autori. Joo. Se oli mun mielestä oululainen firma, niin ne tekee tämmöisiä kaikkia niin kuin, sekä tie- että raideinfran niin kuin kaikkia kartoituksia ja mittauksia vissiin. Niin. Se on kuvannut myös tämän Vesijökylän radan. Joo, just näin. Että se, että silloin kun me suunniteltiin keisarijunaa, niin me katsottiin niitä tota, Autorin niitä, just niitä kuvia, jotta pystyy... Joo, Väylävirasto myöntyi nyt luvan niiden julkisen. Tuntuu olevan niin nihkeetä siinä se, tota, niin, mutta jännää juttu. Luulisin, että se on just jotenkin niin niiden tuohon urakkaan liittyen siis, että niin kuin on parista varten, niin aika jännä sinänsä. Niin, ja sitten kauhean työ ladata vielä tuonne Googleensa niin kuin kaiken lisäksi. Niin. Itse asiassa tuosta Google Mapsin kuvasta, niin se on hauska, kun siihen kerättiin tekemään se uusi rata, parannettu rata siihen Hyrynkankaallekin, ja se tasoristeys oli sitten vielä nyt on ollut hetken aikaa siinä niin kuin parannetulla radalla, ja sitten se uusi tasoristeys tulee siihen, niin kuin, tai on nyt varmaankin jo tullut, niin siihen niin, niin käynyt katsomaan tilannetta. Se joo, vanha Hyrynkankaan varoituslaitos kerkesi siis olemaan vielä jonkun aikaa siinä parannetulla ratalinjalla. Hmm. Joo, tuossa aina harmittaa noista perusparannuksista tuli mieleen, niin nyt hyppään ihan aiheesta toiselta näin lennosta, anteeksi. Niin toi Huutokoski-Savonlinna perusparannus, sehän siis koeajettiin 132 kilsaa tunnissa DR16 silloin, se oli siis 10% yli SN, eli 120 se rata SN oli. Joo. Ja se on niin viimeisen päälle laitettu rata ja sitten laitat sellainen siltasi. Laitaan sellainen sillan, silta jäi niin kuin uupumaan siitä. Eli siellä on jitolle ja betonipölkky rata Huutokoskelle sinne perille asti ja sit puuttuu 300 metriä rataa. Joo. Tai niin kuin se, eikö se ollut niin päin, että se oli kuitenkin melkein niin kuin valmiina ratana jonkun aikaa käytössä, kunnes sitten silta purettiin jostain syystä? Ei, kun se katsoi, se syvä väylä siirrettiin Savonlinnan keskustasta siitä Savonlinnan, niin kuin Olavinlinnan vierestä sinne kulkemaan sinne Laitaatsalmelle, ja sitten se samalla korotettiin se maantiesilta, mutta sitä ratasiltaa ei rakennettu silloin samalla. Okei, että jotain käyttöä siinä on niinku sen perusparannuksen aikana tai jälkeen ollut, koska siellähän meni niitä GM12 siirtoja kuitenkin. Kyllä, on. Juu. Mutta sitten kato, kun se tehtiin se syvä väylä, siirrettiin sieltä keskustasta siihen Laitaatsalmeen, ja sitten tehtiin se uusi maantiesilta, se korkea silta, niin sitten tämä perusparannettu rata, tämä pätkä, muuten mulla on tässä tämä kartta auki, niin tämä muutama 100 metrin pätkä perusparannettua niin rataa, niin purettiin siitä ja ei tehty sitten samaan rahaan, niin sitten maantien sillan viereen. Ai ja. Nummelin, että jollakin pitäisi kysyä, mä oon miettinyt sellaista, että esimerkiksi tuossa Herttoniemen satamaradallahan oli, tai silloin kun se rata purettiin, niin metrohuoltoraidehan jäi kulkemaan sitä niin kuin jokeribussin, eli nykyistä niin kuin pikaratikan linjausta pitkin. Ja muun muassa siellä Veräjämäessä, niin siellä oli aika jyrkkiä, niin kuin silleen, että se myötäili niin se kiskot tietysti, koska ne oli niin kuin siinä asfaltitien keskellä ne kiskot, niin siinä oli aika jyrkkiä nyppylöitä ja mäkiä, niin mä oon miettinyt tuota Laitaatsalmen siltaa, niin mitähän, Markku varmaan saattaisi tietää, että jos siihen upottaisi kiskot tuohon maantielle, siis valtatielle 14, niin mä en tiedä sitä, että miten silta kantaisi niin kuin rahtijunaan, ja en tiedä sitäkään, että mitä se rahtijuna sitten nousisi. Toihan ei mikään järin jyrkkä ole, mutta että ilman, että pystyisikö siihen kenties niin kuin rakentamaan. DM12 siitä menisi varmasti ylös. Niin. En tiedä, miten sitten. Toi vaan tuntuu niin hullulta, että siis 200-300 metrin vuoksi niin joudutaan junat kierrättämään sitten Joensuun kautta.
Niin ja varsinkin, kun se on kuitenkin aika pitkä rata, mitä on niin perusparannettu, että se ei ole mikään semmoinen 10 kilsantia X-pätkä, vaan että se on aika iso osuus sitten. Jep. Sepä se. No, mutta ehkä pidetään peukkuja, että joskus vielä hamassa tulevaisuudessa sinnekin sit tulee jotain muuta kuin radan purku. Mutta se voi olla turha toimi. No, vaikea sanoa. Mutta sehän on siis, se on siis käytössä se rata Huutokoskelta, kun tullaan, niin on se Rantasalmelle sitten? Joo, Rantasalmelle on, niin, niin. On joo. Että Rantasalmelta Savonlinnaa ei ole käytössä. Toki se Rantasalmen lastaus on vähän vaihdellut, että joskus sitä on tehty monta kertaa viikossakin, ja joskus siinä on ollut sitten niinku monen kuukaudenkin tauko, tai niinku tyyliin yli kuukauden tauko ainakin jossain kohti. Sitten jossain kohtihan se meni niin, että Rantasalmelta ei lastattu, mutta Joroisista lastattiin. Että muistaakseni ainakin Fenniarin lastasi jossain kohti Joroisista. Mutta nyt siellä Rantasalmellakin kaiketi taas lastataan, jos mä oon nyt kärryillä siitä. Joo. Mutta joo, se on ihan kiva rata. Siellä on niitä aika kivoja asemia sitten jäljellä myöskin siellä niin kuin puretullakin osalla tai lakkautetulla osalla. Huomenna näköjään ajaa Fenniareiden illalla Joroisiin. Niin, okei. Okay. Joo, niin. Se voi olla niin, että jos VR lastaa Rantasalmella ja Fennia Joroisissa, olisiko se jotenkin silleen? En ole ihan varma. En tiedä. En osaa. Joo, silleen se voisi olla periaatteessa. Joo. Mutta joo, se on kyllä mielenkiintoinen rataosuus. Sehän on siis, sehän rakennettiin Elisenvaarasta niin kuin Savonlinnaan 1900-luvun alkupuolella. Ja sitten siitä ajateltiin, että siitä tulisi semmoinen niin kuin vilkas poikittaisyhteys. Vähän niin kuin Pori-Haapamäestäkin ajateltiin, että tulisi, mutta ei se sitten ollut kaiketi ihan niin vilkas kuin mitä oli tarkoitus. Sittenhän se suunnitelmathan meni perseilleen sen osalta, että kun se Elisenvaara-yhteys katkesi, niin sitten jouduttiin vetämään uudet linjat Simpeleltä Parikkalaan ja Parikkalasta Joensuuhun. Mutta sinänsä ihan kiinnostava rata. Et sinne Karjalaan olisi kiva joskus päästä kuvailemaan noita, kun siellä on kuitenkin aika iso osa niin kuin esimerkiksi Suomen rautateen historiasta on, niin kuin siellä Karjalassa kuitenkin, koska sinne on valmistunut niin kuin ekoina tiettyjä rataosuuksia koko Suomessa ja sitten siellä on aika paljon niin kuin kaikkea kiinnostavaa, kaikkia asemia ja kaikkia ratapohjia ja sitten kaiken näköistä. Siellä on esimerkiksi niitä Platform School-tyypin rakennuksia jäljellä, vaikka Suomessahan niitä on tosi vähän enää, mutta Venäjällä niitä taisi olla yksi tai kaksikin, niin sekin on niinku prosentuaalisesti aika iso korotus siihen nähden, että paljonko niitä Suomessa on jäljellä. Kun pääsisi vain joskus kuvaamaan, niin siellähän löytäisi ne jostain. Simpele Parikkalaan, mä en muista milloin, olisiko se ollut 60, ehkä jotakin 60-luvun alkupuolella tehtiin se pätkä siitä. Niin, onko tehtiin, olisiko se ollut 66, että niinkin myöhään joutui sitten sodan jälkeen junat kiertämään Pieksämäen kautta, siis Joensuuhun menevät junat. Joo, että siellähän oli jännä tilanne siellä Simpeleellä, tai ylipäänsä se seutu oli mielenkiintoista, kun se alunperinhän se päärata, mikä meni, niin se eka rata, mikä sinne tuli, oli Riihimäki-Viipurin rata tietysti. Että se oli Riihimäki-Pietari. Ai mitä? Niin, Riihimäki-Pietari. Niin, käytännössä. Niin se tuli niin kuin eka, niin sitten sieltä vedettiin ratoja. Esimerkiksi Lappeenrantaa vedettiin alun perin sieltä se rata. Ja sitten vasta myöhemmin tuli tämä Luumäki-Lappeenranta ja Lappeenranta-Simpele. Että eka rata tuli nimenomaan Simolasta sieltä niin kuin Vainikkalan läheltä. Ja sama homma, että Imatralle vedettiin kanssa eka rata sieltä niin kuin Andreasta tai sieltä. Joo. Ja sitten vasta myöhemmin tuli näissä niin kuin nykyisen Suomen alueen niin kuin Imatra. Sodan jälkeenhän se meni silleen, että meni Simolan kautta. Mulla meni aina Simola ja Raippo sekaisin, mutta joka tapauksessa silleen, että kun mentiin niin kuin Lappeenrantaa Helsingistä päin tultiin, niin sitten kun tietysti Viipuri oli mennyt jatkosodan jälkeen Neuvostoliitolle, niin sitten sitten katkesi niin kuin se, tai siis niin, olihan se Simolasta Lappeenrantaa tietenkin. Niin. Jolatkin, että siinä ennen kuin sitten Luumäen Lappeenrannan alkurata tuli.
Niin, just näin. Joo, että se on ollut niin kuin, että se on ollut se eteläinen reitti on niin kuin ollut pääasiallinen reitti. Kyllä. Ennen sotia sekä Imatralle että Lappeenrantaan ja joo, sotien jälkeenkin vielä Lappeenrantaa aika pitkään. Niin, niin. Ja sotien jälkeenkin just Lappeenrantaa, koska sitten se Simola kuitenkin jäi niin kuin Suomen puolelle, niin sille hyvä. Ja tota, no sittenhän se jäi, sit kun valmistui rata tota, Luumäeltä Lappeenrantaan, niin sittenhän se jäi ihan käyttämättä se Simola tota, systeemi, niin sittenhän se vaan purettiin se rata joskus. Tyyliin varmaan joskus 80-luvulla, en nyt muista ulkoa, mutta varmaan joskus. Ei, kun se purettiin myöhemmin, se oli yllättävän myöhään mun mielestä olemassa. Okay. Se oli jonnekin varmaan niin, ysärille niin. Asti. Okei, okay, joo, niin, niin joo. Joo, että onhan siellä ratalinja on näkyvissä nykyään ja sitten jotain rakennuksia. Ja sitten on se Hytin asema, mikä on kanssa jäljellä. Joo, sehän tosiaan siellä lähti Raiposta se kolmioraide sinne kuttuun. Joo. Joo, silleen joo. Se. Joo, Raippo Simola. Joo. Joo. Jep. Ja sitten tota... Ja Elisenvaara oli kanssa aika iso niin kuin risteysasema periaatteessa, vaikka se, oli aika, se ei ollut sinänsä minkään... mikä iso paikkakunta, mutta sitten sit hän kasvoi niin kuin nopeasti aika iso niin kuin asema-alue sen takia, että siellä, siitä tuli just risteysasema. Että siitä erosi sitten niin kuin etelään Viipurin suuntaan niin kuin Karjalan rata, pohjoiseen Karjalan rata niin kuin tuonne Sortavalaan Joensuuhun, ja sitten siitä erosi myöhemmin rakennettiin se Simpeleelle se pistoraide niin kuin lounaaseen, ja sitten oli vielä se Savonlinnan yhteys. Joo. Niin, eli niin kuin käytös neljän suunnan raiteet plus, oliko, niin ei siellä, ei siellä tainnut mitään pistoraiteet erikseen olla, mutta tommoset ainakin. Eikö sä käynyt tekemään sen videon siitä, just tuosta Elisenvaarasta silloin? Joo, tai siis mä tein sen, joo. Joo, mä tein sen niin, kuin, niin, että siellä oli Elisenvaaran historia käyty, mutta sitten se varsinainen video oli niin kuin Elisenvaara Parikkala nimenomaan. Että sitten joskus tulevaisuudessa täytyy vielä tehdä toi Simpele Elisenvaara. Ja sitten tietenkin, jos sinne pääsee sinne varsinaiseen Elisenvaaraan, niin tekee sitten sieltä Karjalan radan historiaa sun muuta. No ei varmaan, ei varmaan hetkeen tule pääsee sinne. tai pääsee sinne, mutta se on taas eri asia, että onko se kannattava mennä. Kai sinne nykyään periaatteessa ehkä voisi päästä, että ei kai sitä ole silleen kielletty, mutta en ole kyllä lähtemässä nykymaailman tilanteessa sinne. Mulla olisi yksi tota kysymys teille Lappeenrannasta. Tuolla, onko se Mustalan satama vai mikä tuossa on niin kuin siinä kanavan vieressä? Niin, oliko se niin, että Penniareilla on ajanut SR3:lla sinne Mustolaan asti ja hakenut sieltä junia? Tota, mä en nyt tiedä tosta, että VNs ne ainakin ajaa sinne Mustolaan satamaan, mutta se liikennehän tosi vähäistä kai. Että ei kai siellä ihan kauheasti ole liikennettä mun käsittääkseni. Että enemmän liikennettä just Lauritsalassa ja silleen. Katsotaan tosta Penniareilla. Ei se ole. Ei sitä. Joo. Mun mielestä mä jossain näin. Ehkä kuvan. Fenniareilla aika, itse asiassa kysyin, joo, mutta kun siis Fenniareilla, mä tarkoitin Fenniareilla SR3:sta, siis nimenomaan, että näin oli niissä kenulla sinne. Fenniareilla, jossakin sitä kysyinkin, että mun mielestä ne käyttää aika paljon sitä, niin kuin, ei pelkästään ratapihojen niin kuin sivuteillä, vaan ne käy niin kuin, ihan sillä niin kuin muutaman kilsan matkoja ajamassa sillä dieselkenulla. Niin kuin se on suunniteltukin. Joo. Jep. Eikö ne ole Aittaluodossa käyttänyt ainakin sitä last mile dieselia? Joo. Joo. Kyllä. Että ihan järkevää. Ei tarvitse pitää erikseen mitään päivystysveturia siellä sit paikan päällä. Sepä. Ja sitten kun sinne on RO kuitenkin, sinne radio-ohjaus sinne SR3:ssa, niin ei tarvitse erikseen mitään ratapihaa tai vaihtotyöjohtaja. Joo. Mutta joo, kesällä mennään Mitin kanssa sitten kiertämään noita Kajaanin ja Oulun välisiä ratoja läpi, niin siitä tulee ihan hauskaa. Joo. Pakun kanssa siellä kierrellään kaikki ratapohjat läpi ja kuvataan niistä vähän videoita. Ja sitten tehdään jotain videokoosteita sieltä. Ja sitten joskus voisi käydä sen kenttäradan kanssa, mutta mä en tiedä, onko sitten vähän liikaa ehkä, että jos sen tuohon samaan koittaisi tunkea. Mutta se on myös sellainen projekti. Se on varmaan iso, se kiinnostaisi muakin joo. Mä olen sen jonkun Facebook-ryhmän jäsen siitä. Joo. Niin mäkin, joo, mä oon itse asiassa useammaskin Facebook-ryhmässä, se on ihan sairaan mielenkiintoista, kun sieltä tulee koko ajan kaikki vanhoja valokuvia sodan ajalta sieltä eri kohteista ja sitten kaikkea karttoja ja kaikkea, jotkut on tehnyt, siellä on Kuusamon suunnassa aika aktiivisiakin niin kuin tyyppejä, jotka on kirjoittanut kaikki kirjoja siihen liittyen ja sitten kaikkea ihan niin kuin absurdeja juttuja, että jollain oli esimerkiksi jonkun saksalaisen
armeija joku päällikön, kenraali tai jonkun niin takki jossain, kun se oli unohtanut sen sinne Suomeen silloin ja joskus sodan aikana. Kato vaan. Jollain löytyy vaikka SS-takki vaan jostain nurkasta, ja se on kyllä aika silleen koominen. Siellä Hyrynsalmen sinä aseman kenttäradan varikolla, niin siellä oli joskus jotain, ihan jotain varmaan niitä armeijaa, jotain soppakattiloitakin sieltä pitkin kangasta lojumassa. Ne oli varmaan oikeasti niin kuin siltä ajalta. Ne on vaan joutunut lähteä menemään ja jättänyt kaikki sinne. Joo, siellä oli se astroina varmaan vieläkin siellä paikoillaan. Ja siellä Kuusamosta löytyi metsästä kanssa kaikkea roinaa, sillä oli kaikkea öljy, semmoisia metallisia öljytynnyreitä, ja sitten siellä oli niitä semmoisia radan, kun siellä on semmoisia periaatteessa vähän niin kuin metallisia ratapölkkyjuttuja, niin sitten siellä oli semmoinenkin puuta vasteva nojas, ja sitten siellä oli kaikkea ratanauloja, mitä kaikkea. Niin kuin. Joo, siellä on, sitten on ihan keskellä metsää jossain. Joo, sitten on näitä, mitkä on saattanut, puu on kasvanut, saattanut ympärille tai niin läpi jostain renkaasta tai tällaista. Niin. Muun muassa siinä, se ei liittyy tähän kenttärataan, mutta oli siinä radan varressa semmoinen mänty, missä oli auton rengas siis ympärillä, siis aika paksussa puurungossa, niin se on niin se mänty kasvanut niin kuin joku 20 vuotta siihen renkaan sisälle. Ja, ei ole niin kuin mitenkään saanut siihen, että se on kasvanut siihen. Niin, okei. Okay, keroinaa pysynyt niillä sijoillaan vuosikymmenet. Joo, ja sitten siellä Taivaskoskella on se yhden aseman alue, missä on jäljellä kaikki niitä rakennusten perustuksia ja ties mitä aika paljonkin. Ja sitten siellä on tehty semmoinen muistomerkkikohde, että siellä on niinku opastikyltit, missä kerrotaan niiden historiaa. Ja nyt kun mainitsin sitten Kupittaan Saviradan, ne jonkun veturitallin perustukset tai jotkut oli niinku Kupittaan Savelta tilattu tai jotain, että se liittyy kanssa aiheeseen. Mä en muista ihan tarkkaan, mikä juttu se oli, mutta Kupittaan Savi oli siellä mainittu. Joo. Mikä se aseman nimi muuten oli? Se on siinä Taivalkoskella. Niin kuin, se oli niin kuin semmoinen iso vähän niin kuin, väliasema siinä, missä oli kaikkea veturitallia ja varastoa ja muuta. Niin mikäköhän se aseman nimi nyt oli? Ootas hetki. Isokumpu, joo. Joo. Isokummun asema oli suurin tavaraliikenteen väliasema Hyrynsalmen ja Kuusamon välillä. Vihittiin käyttöön 13. tammikuuta 1944 ja tuhottiin jo saman veden syksyllä. Ja sitten siellä on tämä Isokummun aseman reitti, mikä on niinku Taivalkosken kunnan nähtävyyskohde. Polun varrelta löytyy muun muassa veturitallien pohjia, korsu, juoksuhauta ja veturipajan perustukset. Niin tollainen kohde, ja sitten Taivalkosken kunta on muutenkin niitä muitakin kohteita niinku merkinnyt sinne maastoon, että siellä on esimerkiksi joku, olisiko ollut Harjajoen leirin reitti kanssa, missä kerrotaan semmoisesta Harjajoen, niin kuin siellä on semmoinen työleiri periaatteessa radan varressa, niin siinä kerrotaan sen historiasta sitten. Olisi kiinnostavaa, toi on tietysti monen päivän, tai siis toi on tommoinen oma, kun se on 178 kilsaa, vai paljon se oli se radan pituus, Helsinki-Tampereen mittainen se suurin piirtein oli, niin sitä ei ihan niin kuin, edes tietenkään luonnollisesti sitä ei päivässä niin kuin käy utsimassa. Että autolla sen päivässä ajaa, kyllä me ajettiin se meinaa, mutta sitten sun pitää olla niin kuin, ensinnäkin niin, että sä oot paikan päällä Kuusamossa jo valmiiksi, mikä nyt useimmiten ei ole, niin kun se keissille ei vartavasti suunnittele sen silleen. No silloin me oltiin suunniteltu se silleen, mutta sitten siihen päälle, että jos haluaa vähänkin käydä kiertämässä jotain mettää läpi ja etsimässä kaikkia just jotain tuommoisia jäänteitä, tai jos haluaa oikeasti kuvata niin kuin eri kuvakulmista jotain juttuja tai ottaa jotain drone-videoita tai ottaa videoiden lisäksi vaikka valokuvia sun muita, niin kyllä siihen sit kannattaa varata oikeasti monta päivää ja silleen, että saa ne kaikki, varsinkin kun toikin on sellainen projekti, että kun se on kiva niin kuin suunnitella ennakkoa ja tehdä kaikki skriptit ja kirjoitukset ja kuvaussuunnitelmat ja muut ennakkoa, jos siitä aikoo tehdä vaikka jonkun tunninpitoisen dokkarin. Näinpä. Niin, ja sitten kun on suunnitelma kaikki, niin sitten tekee silleen, että varaa vaikka 3 päivää sille varsinaiselle kuvaustyölle siellä paikan päällä. Joo. Että ottaa joku Airbnb tai jonkun jostain Kuusamosta. Joo. Ja sitten käy kuvaamassa ne kaikki. Ja sitten jos siinä käy niin, että ekan päivän jälkeen vaikka huomaakin, että okei, nyt tämä ja tämä unohtui kokonaan. Niin kuin, tai hoksaa jonkun jutun jostain materiaalista lisää, mitä ei ole vielä aiemmin hoksannut, niin sitten voi aina käydä kuvaamassa lisää. Kyllä. Mutta sitten se on ihan sairaan mielenkiintoinen projekti kyllä oikeasti, koska se maasto on just semmoista ihan koskematonta, että siellä on niin kuin jäljellä aika pitkälti kaikki, mitä voi olla jäljellä, mitä ei ole purettu pois, niin kuin mikä ei ole maatunut. Ja sitten siellä on kaikkea tämmöistä niin kuin sotahistoriaa paljon kanssa, kaikkea
kaikkea näitä kaiken maailman työleirejä, kaikkia muistomerkkejä ja kaikkia niin kuin sotatantereita ja ties mitä kaikkea. Niin. Siinä joo. Hyrynsalmellahan on niitä tota, kilometritolkulla niitä saksalaisten talonpohjia siellä Mäntykankaalla. Että, tota, joo. Niin, ajaa, joo. Nehän on niitä, että ne on vissiin siis jäi niin kuin rakentamatta, mun käsittääkseni. Että ah, joo. Kivijalat on vaan siellä ja niissä kasvaa Mäntyä sisällä. No ne. Niitä voisi tota, kans käydä kuvailemassa. Joo, että se pitäisi olla kans, että toi projekti pitäisi niinku sisällyttää kaikki just siitä lähtien, että käydään siellä Hyrynsalmellakin ja Korvualla ja tota, sitten siellä Kuusamossa Vamttajalla ja sitten siellä Kuusamon keskustassakin on jotain jäänteitä ja sitten tietenkin kaikki ne linjaosuudet sun muut. Plus sitten voisi, kun on noissa ryhmissä mukaan, niin voisi sopia, että haastattelisi jotain paikallista noihin liittyen sitten siihen videolle, niin se voisi sitten kertoa, jos jollain, kun niillä on kaikki omakohtaisia kokemuksia varmaan aika paljon siitä radalta. Niin, kaikkea tuommoista. Joo. Plus tietenkin sitten kaikki just näitä vanhoja ilmakuvia, vanhoja karttoja ja vanhoja tota, valokuvia ja ties mitä SA-kuva-arkistostakin löytää, vaikka mitä kaikkea varmaan. Et se on kyllä aika lopputon projekti, mutta sitten jos niinku riittävästi tekee työtä, niin siitä saa semmoisen aika niinku mielenkiintoisen ja kompaktin niinku paketin, tai sitten jakaa se vaan osiin. Niinku. En just katselin Google Mapsista niin sitä linjausta, niin se on hyvin näkyy täällä niin nimenomaan satelliittikuvissa, niin näkyy älyttömän hyvin kyllä. Joo, se on kuin hiekkatienä. Joo. Kyllä. Se on kuin hiekkatienä, sitten siellä on sillat periaatteessa joissain kohti, mutta silloin kun me oltiin esimerkiksi, niin yksi silta oli kokonaan veksi, että piti kiertää, ja yksi oli semmoinen, että siitä olisi ehkä jollain polkupyörällä mennyt tai kävellä, mutta ei todellakaan autolla. Joo. Niin tota... Niin sitten niitä joutuu auton kanssa kiertelemään, mutta et kyllä se on niinku tosi hyvin kuitenkin, että jos kesäkaudellakin menee, niin se on oikeastaan täysin kuljettavissa. Et myöskin ne metsäosuudet, niin ne on semmoista niinku kangasmetsää, että se ei ole mitään semmoista niinku kosteita tota, sammaleista hommelia, vaan se on semmoinen, missä pystyy kyllä kulkemaan hyvin. Joo. Semmoista vähän niinku harjutyyppistä meininkiä siellä Kuusamon päässä, semmoista hiekkapohjasta mäntymetsää. Joo. Eli aika, itse asiassa se on vähän niin kuin... Hankoniemeen, sillä erolla, että Hankoniemeen on ihan tasasta. Niin, joo, aika sama fiilis siitä tulee kieltämät, että se on joo. Just semmoista niin kuin mäntymetsää. Ja se on just hauska, kun se, mihin se on päättynyt se niiden niin kuin Luftwaffen asema, tai mä en muista mikä sen nimi oli, mutta se on niin kuin ollut Luftwaffen asema siellä radan päässä. Niin se on niin kuin ihankaan keskellä, ei mitään mettässä. Ja sitten se radan penkka vaan päättyy siihen. Sitten se näkyy se penkka siellä metsässä vaan päättyy siihen keskellä. Joo, aika soista se alkupätkä sieltä Taivaankosken päästä, mutta sitten se kuivahtaa siellä Kuusamon päässä semmoiseksi kivemmaksi. Joo, ja sitten se onkin silleen kiva, että siellä Taivaankoskella se on niinku ajettavissa kyllä hyvin, että ei tarvitse rämpiä missään metsässä. Joo. Sittenhän siitä on mennyt sivuraide sinne Kuusamon keskustaan, ja sitten se... Vaikka sinne Kuusamon keskustaan on mennyt raiden, niin se varsinainen ikään kuin matkustaja-asema ei ole ollut siellä keskustassa kuitenkaan, vaan se on ollut siinä niin kuin sen Luftwaffe-raiteen ja sen tota, keskustaraiteen niin kuin vaihteen kohdalla tai siinä. Olisiko ollut Vanttaja 1 ja Vanttaja 2 ne nimet. Jos Kuusamon menisi rata, niin mikä olisi sen liikennepaikka lyhenne? No ei. Kua? Se oli puu, niin. Lentokenttälyhennehän on KAO, mutta se on tässä Kalliovarasto, siinä Kuluntalaisessa on KAO. Mutta KUA on niin semmoinen aika luonnollisen kuulonen. Eikö Kilpua ole KUA? Mitä? Eikö Kilpua ole KUA? No sitten se olisi varmaan, no ei sitten KSAkaan voi olla, niin mikäköhän se olisi sitten? Niin, mikä on vapaana? KSO, onko se vapaana? En tiedä. Sehän se voisi olla. Sekä rautateillä että Intis pitää lyhentää kaikki, ihan joo. Siis kaikki, aivan kaikki. Niin kuin tiedetään, niin I, liikennepaikka I, niin sen lyhennehän on tietysti sama. Mutta nyt jos sen lyhenteen laittaa Ines-siiviin, niin se on itse asiassa pidempi lyhennettynä, koska siihen pitää laittaa kaksoispiste tietenkin, kuin sitten ilman lyhennettä. Kyllä, just näin. Toihan olisi muuten viimeinen hyvä tekosyy, että miksi ei voida rakentaa rautatietä kuntaan, että sille ei ole käytettävissä olevaa liikennepaikka lyhennettä, kun kaikki muut on varattu. Totta. Sitten ei täsittyy vain yksi kirjaimisiin lyhenteissä. Tai viisi kirjaimisiin lyhenteissä. Niitähän on vielä. Mitkä se nyt muuten on? Muistatteko te, että mitkä olisi nelikirjaimisia lyhenteitä?
Niin ne lajittelut ja muut, mutta siis niin kuin... Hyrynsalmella oli Karppilla tai Ristijärven rajalla, niin se oli Karp. Karp, okei. Okay. Okay. Ja sitten Kello on kai ollut Kelo. Kelo. Just selvä. Mun muista. Pasilan rahtiasema oli PSLT, Pasilan tavara. No joo, mutta on jo vähän eri tavalla, tai tota mä ehkä ihan tarkoittanut, koska tuossa on vaan periaatteessa lisätty siihen Pasilan peräänsä tavallaan se T. Että mä vaan tarkoitin periaatteessa semmoisia nimiä, missä ei ole niinku olemassa vaikka Pasilan asemaa erikseen tai Pasilan jotain, vaan että on se vaan se yksi. Niin kuin just toi Karppila, mikä on Karppi. Joo. Niitä oli jotain muitakin kyllä, mutta ei sen väliä. Helsinki oli aikanaan HF. Hei, tässähän mulla on tää lista itse asiassa sattumalta auki niin kuin suoraan. Oliko se Ukiradalla se Esso, niin oliko se Esso? Niin kuin Esso. Ei tässä lyhenteessä ole Esso, tässä luettelussa ei ole Essoa jostain syystä ollenkaan. Okei. Okay. Onko se ollut kuitenkin niin kuin liikennepaikkakaan? En mä tiedä, sitä ei ole tässä listassa ollenkaan. Okay. Mutta tämä listassa esimerkiksi, missä on ollut 4 kirjainta, niin on esimerkiksi Hiekkalahti, mikä on ollut Valtimolla. Tai itse asiassa, onko se ollut Valtimon vanha nimi ilmeisesti? Niin se on ollut HKAL. Okei. Okay. Ja sitten katsotaan, semmoinen joku liikennepaikka kuin Kaukila, niin se on ollut Kauk. Ja niitä oli jotain, mutta sitten esimerkiksi tämmöinen, kun Savonlinnan kauppatorin vanha nimihän oli Koululahti, niin se on ollut KLUL. Savonlinnan kauppatori oli joskus Koululahti nimeltä. Joo, se on ollut siis Koululahti alun perin nimeltä ennen sitä... Ennen sitä itse asiassa ennen, mä en muista ennen mitä, mutta jonkun aikaa, yli parikymmentä vuotta. Mä en muista silloin joku juttu, että minkä takia se muuttuu, mutta en nyt muista. Sitten tämän listan mukaan Kannonkoski olisi ollut KNKI joskus. Joo. Et kyllä täällä on joitain noita, mutta tästäkin vähän niin kuin pystyy päättelemään osittain sen, että jos on esimerkiksi Kannonkoskelle on ajateltu KNK-lyhennettä, mutta sitten kun se on ollut olemassa jo, niin sitten on vaan laitettu KNKI, mikä on sitten Kannonkoski. Ihan alkuunhan siis tästähän näkee vähän rataosien, miten rataosat on, siis liikennepaikkojen asemien lyhenteistä pystyy päättelemään, miten vanha on joku asema tai rataosa, jos niitä ei muuten tiedä. Niin. Mm. Et kun ne on kaksi kirjaimisia tietenkin, esimerkiksi Savonlinna on SL ja Jyväskylä on J. Ja sitä mä en tiedä, mikä Haapamäki on aikanaan ollut. Nykyään se on tietysti HPK, vaikka se on 1800-luvun lopussa valmistunut. Siis Haapamäen vanha nimihän oli Keuru, niin kuin niin yhdellä oli. Mutta kyllä. Eli sitten se on varmaan ollut joku Keu tai joku tommoinen. Joo, mutta ne oli siis kaksi kirjaa. Niin, en osaa sanoa mikä oli. Mutta esimerkiksi kun Oulu on Olli ja Seinäjoki on SK. Onko se mennyt silleen, että isoimmat asemat on aina haluttu merkata kahdella merkillä vaan, vai mikäköhän logiikka siinä on ollut? Voi olla, en tiedä. Tai niin kuin, siltä se vähän ehkä kuulostaisi. Onko Tampereella ollut joku kaksi kirjaimia? Mä en tiedä. No täältähän mä sen näemme. Katsotaan toi Haapamäki ainakin huvikseen. Ei kun se on vaan ollut Keu, niin kuin Keuru. Okay. Tai siis Keuru. Joo. Mutta mikä se toinen oli, mitä sanoit? Että oliko Tampereella ollut joku vanha lyhempi? Niin Tampere, joo. Mä en ole kaikki niistä kuullut, että olisi, mutta ehkä joskus voin olla. Turun satamahan oli se Åbyhamn, niin sehän oli OBH joskus. Sehän on Turku satama, sehän ei ole genetiivissä. Niin. Niin, totta, joo. Tampereen lyhenne on ilmeisesti ollut TF joskus. Tammerfors, joo, totta. Se on tämmöisessä hakasulkeessa tässä. Mä en muista ulkoa, mitä se tarkoittaa, mutta varmaan tai todennäköisesti se tarkoittaa sitä vanhaa just.
vanhaa lyhennettä. Mutta joo, jännä tieto, kaksikirjaiminen Tampereen lyhenne. Joo. Jes. Pitäisikö meidän pistellä purkkiin? Mulla ei nyt mitään käsitystä, kuin pitkä tästä on nyt tullut, mutta... Onhan tässä jo aika lailla. Tunti taitaa olla yli täynnä. Joo. No niin. Ei mitään. Ja katsellaan sitten, että mikä se seuraava tilanne on. Että mehän ollaan sitten muutaman viikon päästy keisarijunassa. Niin sieltä sen keisarijunan lähistöllä puhuttiin, että vedettäisiin se podi ainakin. Joo. Joo. Että mehän voidaan mitinkaan tehdä se, tässä sitten vaikka Turusta sit silloin ennen keisarijunaa tai jotain. Niin, ihan studiolla. Joo. Niin, jep. Yes. Yes. Mutta näin, niin ollaan kuullut.